löytyi tuolta Ylen sivuilta tämmöinen kiinnostava artikkeli. Aikoinaan vuoden sateenkaari nuoreksi Setan valitsema ja pieksämäkäläinen Veera Toivonen, niin hänestä on Ylen toimittajat tehnyt sitten artikkelia. Ja toi artikkelissa mulla niinku osuu erityisesti silmään toi lippu, mikä hänellä on käytössä. Ihan erilainen Pride-lippu kuin mitä se tavallisesti on. Mä en tiedä, onko tämä tämän Veeran joku itse tekemä lippu vai onko tämä joku niinku laajempikin, että joku haluaisi tuollaista käyttää. Jätä kommenttia, jos osaat tähän vastata. Mutta mun mielestä tämä jotenkin kuvailee sitä tavallisempaa Pride-lippua paremmin sitä, mitä toi Pride mulle kristittynä edustaa. Eli se, että tuossa on niinku alhaalla on toi sininen väri, niin se sininen väri symboloi sitä, miten kaikki perinteisiä ja normaaleja kristillisiä sukupuoliarvoja kannattavat ihmiset pidättelee naama sinisenä hengitystä, peläten, että mikä ihan tavallinen, kaunis, normaali ja Kristuksen tahdon mukainen asia seuraavaksi on vihapuhetta jonkun sateenkaariaktivistin mielestä, ja siitä joutuu sitten oikeuteen. Että mitä seuraavaksi menit naimisiin vastakkaisen sukupuolen edustajan kanssa, niin transfoobikko, menetät työpaikkasi vai mitä ikinä on odotettavissa, niin tätä me kristityt henkeä pidätellen odotamme ja naamamme muuttuu siniseksi. Ja toi yläreunan väri eli punainen symboloi murhattujen lapsien verta. Eli tähän Pride-ideologiaan kuuluu siis no, yleisesti kaikki, minkä Jumala kieltää, muun muassa syntymättömien lasten tappaminen ja se punainen verensävy tuossa keskivaiheella sekoittuu tuommoiseksi violetiksi mönjäksi, eli pelko, ja viattomien lasten veri sekoittuu keskellä tuommoiseksi epämääräiseksi violetiksi niljaksi, niin eipä tässä niinku muita värejä tarvitakaan, että tuossa on mun mielestä tämä nykyaikainen sateenkaariaktivismi sitten pähkinän kuoressa, että pelottelua ja kuolemaa niille, jotka joko vastustaa tätä ideologiaa tai ei ole vielä päässyt syntymään, niin siinä on koko homma pähkinän kuoressa. Mä en todellakaan ymmärrä, miksi olisi jotenkin vihaa vastustaa tuota Pride-liikettä. Se on niinku, se on mun mielestä semmoinen asia, mitä suuri osa suomalaisista ihan oikeasti vastustaa. Hyvin merkittävä osa, mutta he pelkää sanoa sitä, koska toi on tuommoinen aggressiivinen viha-ideologia, mikä hyökkää niiden ihmisten kimppuun jollain tapaa, jotka sitä kritisoi. Mutta meillä kristityillä ei oikein ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin kritisoida sitä. Meidän Jumalamme on määrännyt, miten seksiä pitää harrastaa ja miten ihmisiä pitää tappaa. Eli ei juuri ollenkaan pidä tappaa, niin tämmöisistä säännöistä meidän kristittyjen on välttämätöntä pitää kiinni ja puolustaa niitä julkisuudessa makso mitä makso. Sanoa niinkin ryhkeitä asioita, kuten älä tapa lastasi tai mene naimisiin normaaliin avioliittoon. Ei me itsekään tietysti Kristuksen edessä puhtaita olla näiden sääntöjen suhteen, ei teoissamme eikä ainakaan ajatuksissamme. Meidän oma Jumalamme tuomitsisi meidätkin helvettiin, ellei hän olisi päättänyt lahjoittaa meille omaa vanhurskauttaan uskon kautta häneen. Joten hyvä kuulija, usko Herran Jeesukseen, alistu hänen hyvää tahtoansa noudattamaan ja sitä julistamaan tämän sairaan ja vääristyneen maailman keskelle. Jos harkitset tappavasi lapsesi, älä tee sitä.